Nyt ollaan Samuelin kanssa saavuttu tänne Vätsärin erämaan porteille ja niin kuin näkyy, niin ollaan nyt vähän pienemmällä porukalla toistaiseksi, koska Juho ja Teppo on tehnyt omaa koko kesän mittaista vaellusta. Ne on ollut jo 1,5 kuukautta erämaassa ja ollaan sovittu, että me nähdään tänä iltana Tuulijärven rannalla Vätsärissä. Lähdetään etsimään poikia. Aika paljon on kampetta rinkoissa, mutta Juho lohdutti, että voidaan aina lohduttautua ajatuksella, että niillä on keskimäärin ollut 45 kiloa koko kesän selässä. Miltäs matkanteko tuntuu? Sehän tuntuu melkoiselta. Aikamoista rovaikkoa täällä meidän reittivalinnassa. Ja paljon on ötökkää, mutta kuitenkin ihan kiitollinen mies. Tuli tosiaan tommonen pieni kartanlukuvirhe ja käytiin tämmönen vähän ehkä raskaampi maisemareitti. Mutta Vainosjärvi alkaa jo hiljalleen näkyä. Kohta päästään melontahommiin. Näin se on. Mitä vauhtia, niin aika myöhään ilma. Samuelhan pisti koko vuosittaisen kalastusbudjettinsa tuossa Seolla ja osti uuden vavan. 2 euroa. Ja on hyvä. Täyttökampi. Katsotaan, saisiko nämä ötökät karistettua täällä järvellä. Aika lupsakkaa täällä on kellu. Joo. Meillä on suuntana tuonne järven päälle. Lähdetäänkö vetämään? Ai sulla onkin jo vetämässä. On tukka päällä. Mihin päin? Ai minne päin? Niin. No mennään vaikka tänne päin. Tuonne päin. Kello on ehtinyt jo pitkälle yli puolen. Varmaan jotain yhtä näyttää. Semmoisen 3-4 tuntia ollaan aikataulusta tai arvioidusta aikataulusta jäljessä, mutta kohta pitäisi sovittu leiripaikka olla aika lähellä. Joo, kuukausi sitten sovittiin koordinaatit ja nyt ei olla enää kaukana siitä pisteestä. Todella haastavaa tämmöistä rovaikkoa tämä maasto. Sitten isojen rinkkojen kanssa niin aikamoista
taiteilua. Välillä vähän pelottanutkin. Meinas usko loppuu tuossa pahimman rakkakivikon kohdalla. Nyt alkaa vähän nälkäkin olla. Ne kohta Tepolla laulu kuuluu. On tässä kohta jo päivällisaikakin. Pojat täällä nukkuu. Me kyllä odotettiin, että olisi kalaa paistumassa, mutta ei. Ai. Huomenta. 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 Ketäs täällä on? Pojat. Kato. Oikein nämä tytöt. Ai, että teillähän on ihana tämmönen katsi vielä. Terve. Ei oo koronaa. Ikävä pilata teidän romanssi, mutta kurkatkahan sieltä. Ei täältä niin vain kurkata. Huomenta. Ei osata mitään paitsi selvyyssuklaa. Tepol aivan älytön vaellusparta Tepolla. Heipä tee. Terve. Eikäs poikia ne nämä tytöt oo. Tuolta näyttää miehet, jotka on ollut erämaassa 45 päivää. Oi. Me ruvetaan ruuan laittaa. Meillä on päivällisaika. Harmi, että pojat nukkuu, niin ei voi sitä kun on kilo lihaa, jauhelihaa Onko? matkassa, niin. Sitten miettinyt, mie paataan tuon toisen ja tehtiin. Se oli ihan hyvän näköinen, kun se oli tuossa. En mie testannut, minun piti testata se, mutta tehän jäi vähän niinku testaamatta. Mutta jos se on... Hirvenliha paistuu. Ensimmäistä kertaa hirvenlihaa tortilan välissä. No niin! Nyt voi varmaan laskea fisketuurin virallisesta alkaneeksi, kun tortilat pistellään kohta mahaan. Mihin se meni? Ota nyt. Poika on vissiin ollut nälissä. On nyt. Tässä voi sitten lämmäyttää niitä lättyjä vaikka parikin. Jotkut on röökille tullut ihan tuohon lähelle teltalle. Niinku. Ja mikä tää virvelekin tässä on? Kattokaa nyt tätä. Aloja! Ketä sankareita siellä nukkuu? Ei saa häiritä. Ai, pienten vesien iskuri, mä kattas vain. Suurille vesille saapunut. Ei ollut meidän vahvuusalueella. Liian suuret vedet. No, Tuossa oli pikkunen puro tai tommonen joki, joka teki pieniä lompareita. Me lähdetään. Se on luha. Se ootakko tässä seremonia? Odota nyt vähän. Ei mä sekoita vielä. Minä olisin antanut sen eilen, mutta opa sanoi, että ei saa antaa vielä. Koska meidän pitää olla seremonia. Joo. No niin, nyt kun fisketur on virallisesti aloitettu, niin me tuodaan meidän tuliaiset. Ensinnäkin on kuullut, että teillä on vähän varusteet ollut vähissä, niin tuliterat paidat pojille. Oi et. On komea fisketyr. Kuulin, että Teppo on jättänyt latasena kaikki vieheensä, niin tuotiin teille paketilliset. Tässä on Lottoa ja Jäpittäjää ja Nilsuu. Me otettiin Samuelin kanssa jo omat pakit. Niin Samuelhän ilmoittautui periaatteessa perhoporukkaan. Oi et. Mahtava juttu. Ei tätä vielä. Kalan tuloa ei voi estää. Ai niin, ja Juhollahan oli luha mennyt poikki. Oi, ja viertävähän se on. Oi. Ja sitten Samuel halusi sponsata Juhon Älä sano, onko tuo se sama? Juhon kalastusta. On mahtavan näköinen kärki kyllä. Vähän niinkö jotakin puuttuu, mutta ei tästä ei puutu mikään vikaa. Eikö se on Tästä ei puutu mitään vikkaa. katsokko, jos minä ajattelin, että jos teillä tämä reissu jostain syystä pitenee, niin sitten se on hyvä pilkki.
Hirveli, että Kyllä. Kiitoksia pojat. Kyllä me näillä pärjäämme loput 3 viikkoa. oliko tämä Opadian tämä? Joo. No niin, ensimmäinen virallinen kalareissu alkamassa. Mikä musta möykkö? Se on vähän mieletön. Se on nykyteknologia, sen nimi on GoPro. Ai joo. Mä katsoin, onko sulla joku ampiainen pistin, mutta on vähän isommin musta. Just veikkailtiin tossa, Samuel mietiskeli, että kuka saa ekan kalan ja samalla hetkellä Tepolla oli tuolla eessä tarppi, niin laitoin GoPron päälle ja vetelen ton saman linjan nyt jäpittäjällä. Tää on kyllä uskomaton, miten kirkas tää vesi on. Näkee ihan niinku pohjaa asti, jos on vaalea hiekka. Ja saitte nyt kesäloman, kun me tultiin tänne rauhoittamaan teidän etenemistä. Tästä se on lepponen kalastelu. Tuulen mukana kulkiolta kohti etelän lämpöä. Meillä on yhdessä. Meinas lähtee mun vapaa. Niin mullakin. Näin voi käydä. Lähti. Oliko sulla siis väätyksessä se kuin? Ei, se roikku tässä ees. Ai joo. Se on just sen verran vetevissä. Hyväkö huusit? Mä en huomannut, että se taittu tuo vapaa. Rupesikin ihan kunnolla sataa. Onko se ihan vieressä? Okei. En kuva sitten veden alta, mutta... Noniin. Onko vähän hauskan värinen tuo lottu? Tämmönen hileppunen. Mikä siinä on tuo lippaa? Ja se oli vihreä. Tässä kävi nyt niin, että reissun ensimmäisen kalan sai Juho. Juho, näytä miten iso se on. Otapa zoomaa. Juho sai 35 senttisen taimenen ja sillä avattiin tämän fisketuurin kalasaldo. Mutta pussipastaan, ei kun siis pussikanaan vielä jouduttiin tyytymään. Niin, minä käyn. Ui, että. Kaikille vähän kaikkea. Ei tarvitse 100 kertaa. Tässä on nyt pitkin iltaa melkein koko ajan vähän sadellut ja tuuli kääntyi mukavasti vastaan, kun lähdetään palaamaan. Toistaiseksi kalasaldo on Juholla 1 35 senttinen taimen ja muilla 0. Tepolla tärppi. Valtava tärppi. Ette uskokaan kuinka iso se oli, mutta isommat aina pääsi. Oli kyllä tosi surkumieli ja hyvästelimme tosta tulet ja nyt lähdetään tonne kylmään. Mutta kohta on lämminkä vähän. Alkaa painimaan kalliolla! Se on ihana, kun ensin vasta tuulee, melotaan 5 kilsaa tonne ja sitten
Tehdään ruokaa ja melotaan kääntyneeseen vastatuuleen toiset 5 kilsaa. Tuuli voi olla vastainen, niin se on vastainen. Se on vastainen silloin. Tässä on eessä nyt ihan hyvä iltapuhde. Päästään takas leiriin. Ei oo itikoita! Ei oo itikoita! Ei oo kylmä! No, kylmä kyllä on. Ei meinaa oikein järvi olla antoisella päällä. Ei. Löysä järvi. Ei tästä vähän päivän analyysi. Herättiin 6 päivää ja laitettiin aurinkorasvat naamaan ja me aloittiin backraftilla tässä pidempi siivu uistatettiin ja Varmaan 5 kilsaa. 5 kilsaa suuntaansa ja heiteltiin sitten siellä pienemmällä järvellä. Ei, yksi alamittainen taimali päivän saldo, tyydyttiin kanaa risottoa. Mennään nukkumaan ja huomenna vaihdetaan leiriä. Ja sateeli kyllä paljon ja aina oli vastainen tuuli päivää ja saatiin vähän lisää töitä tehdä. Tästähän se kalansyönti on vaan ylöspäin. Kala! Kato! Kala! Haavi! Hauki! Hauki! tuli vähän meininkiä. Onko hauki? On. Mä en tiedä, mä ajattelin, että tässä on vaan jalompaa kalaa jossain, mutta... Vetää pitkä väli. Jos tuntuu, että se haluaa väsytellä pitkään. Ei! No niin pois. No niin. Oli ihan komian kokoinen. Mikä sulla meni, Lotta? Lotta sinne meni. Ei se nyt sille lotoilla, mutta siinä on ollut ruoka-aloa. Niin. Ai Mikä tässä? Täältä näyttää nälkäinen mies, joka menettää hauen. Kyllä, se on justiinsa näin. No niin, Samuel. Toistaiseksi kesälomalaiset on vienyt meitä kukkakeppiä. Niin, kyllä. Mutta nyt me lähdetään vähän pienemmille vesille ja se on aina pienten vesien iskuryhmälle enemmän omaa vesistä. Tänään me tyhjennetään Pajatso. Kyllä. Siihen pyritään. Sitä tunnet sä ystävän, jos sun kaveris nillittää. Ei se enää siihen viereen jää. Etsi kaveriksi joku muu. Pam, pam, pararam. Mistä tunnet se ystävän? Sitä, että se taimen saa. Ei munat patanssilla jää. Täällä on nyt Kaiva tangomarkkinat käynnissä. pöytän ruokaa vaan. Mistä tunnet Tämän. Tää on teltojen välinen tangomarkkina. Sitä, että se varastaa. Kantaa se varinka. Opa, kyllä siellä niitä vaappuja olet kuvannut jo ihan tarpeeksi. Lähetäänkö kallaa? Ottakaa pojat se hauki pois sieltä. Raikasta!
meinasin unohtaa jättää pyykkiä. Mistä ne kalat on? Tämä menee melkein kesälomaan. Koska ei oo hirveellä. Näin takas kuitenkin. Ei oo niin lämmintä kuin siellä lähtöpisteitä. Täällä on havaittu pintava kala. Ei se nyt taida ottaa. No ei. Samoin se oli jotakin näki, mutta liekö vaan nälkäisen miehen kangastus. Eilisen sadesään jälkeen keli on taas tänään hieno ja mennyt enemmän tää alkuiltapäivä lomaillessa. Mutta nyt sitten kun Samuel vongasi tuossa yhden pintavan harrin ilmeisesti, niin pojat lähti pommittamaan rantaa. Kohta olisi tarkoitus nostaa leiri selkään ja siirretään muutama kilometri tonne syvemmälle erämaahan. Ja just kun laittaa kameran pois, niin tepetsillä on kalaa kiinni. Onko mikä? No varmaan eilinen haukki. Ois. Näitkö? Kyllä se on jalokala. No se on nyt kyllä monta kertaa se on ollut hauki tällä reissulla, mutta tää on tällä Juho ja mun reissulla. Sä jos tarvit haavin sitten. Rautu, mahtava rautu. Hyvä rautu kiinni! Älytön hieno rautu, pojat! Missä on semmonen haavi, millä... Tässä on! Yes! Ruokaa! Ai. Jaloempaa ruokaa, mitä Vätsäristä löytyy. Me sovittiin äsken, että meidän virallista fisketurananasta ei korkata ennen kuin ensimmäinen mittakala tai rautu, niin siinä se nyt on. On muuten hyvä. On hyvä kala. Mahtavaa. Heitä äkkiä tohon. Se otti tuolta noin suoraan tonne. Ei ollut hauki tällä kertaa. No ei. Melkein jopa toivoa, että saisi sen laton takaisin, mutta onhan meillä niitä rasiat täynnä. On meillä. On muuten komea paita. Näytähän tänne päin. Mistä oot ostanut? eBaystä. Lidlistä löysi. 2 eurolla. Ei. Yksi kaveri lähetti. Ei lähettänytkään, kun kanto rinkassa tänne erään. Nää toimituskulut sisältö hintaa, mutta teillä oli vähän pidempi tää toimitusmatka. Semmonen nousi. Joo. Mihin puri? Otti samaan kuin Finnmarkista tuttu ensimmäisen heiton väri viime vuodelta. Musta oranssi Lotta. Aluksi luultiin, että se on se eilinen hauki. Joo. Teppo vähän jo toivoi, että saa loton takas, mutta kyllä tääkin kelpas. Ihan kakkosvaihtoehtona hyvä. Vähemmäkö? Joo, ei me lähemme. Ai kotti? Ei vielä.
Arvatkaa kuka on porukan kovin hikoilija. Leiri on siirretty, räftit vaan vesille ja eteenpäin. Komiat on maisemat. Ei saanut maisemista tarpeeksi. Eikö nämä ollut semmosia, mitkä piti kestää nämä? Käyttökampe. Joo niin. Varrella virran oli Ismo. Ismolla Ismo. Ja varrella virran. Hei, tuolla olisi hyvä näköinen nuotiopaikka. Joo, mennäänpä sinne. Pidämmekö pienen evästauon? Minä ainakin kannatan. Samuelilla kala. Arviiko haavin? No niin, pienten vesien iskuryhmä onnistui vihdoin. Samuel kepitti toistaiseksi isoimman taimenen. Pikkasen haastavaa tästä kuvaa. Tää on huonosti varmaan näky videossa, mutta semmonen 40 taimen ehkä. Toi Samuelin kala. Ihan kirkkaita on kalat täällä. Hopeakylkisiä. Pitäisikö tehdä semmonen källi Tepolle, että tökkäis vähän tota paattia, niin se jäisi tonne saareen. Kyllä Teppo viikon pärjäisi tossa niin yhden raudun ja virvelin kanssa. Mikä? Kyllä tää Juho, tääkin on elämä. Täällä kelluskellaan isolla Rovijärvellä. Kyllä. Kyllä täällä kellus. Tää on vähän sellaisia hetkiä, että jos vois talvella teleportata tai aikamatkustaa johonkin hetkeen, niin tää voisi olla semmonen. Sopivasti tuulee ja baarmatkin lähti pois. Kalamestari töissä. Se on kun ei ite saa, niin jostain sitten joudun kuitenkin perkuun homma. Tää on ihan mukavaa. Pehmeä liha niin uppoo hyvin leikki. Ei vaan leikkuulauta riitä. Pitäis olla pienemmät kalat tai isompi lauta. Ehkä jälkimmäinen kuitenkin. Ei oo ihan kauhean punainen liha, tai itse kerkes tossa vähän haalita. Joo, ei oo. Se on aika kelta. Hailika oranssi. Jep. Ja ruodosta tehdään keitto. Saadaan vielä liemi. Hyödynnetään koko kala. Mitäs meillä tänään valmistuu? Tänään on kuule rautua, makaronia, nuudelia, riisinuudelia menjyyssä ja sitten nötköt sikanauta. Ja tässä on omaveliseni sinulle annos. Voi kiitos. Näin, olkaa hyvä. Tätä ääntä on ollut ikävä. Tirisevää filettä. Aika makeissa paikoissa saadaan meloskella. Nytkin jos tästä
nostais dronen ilmaan, niin joka puolella vaan erämaata ja 4 kumipaattia seilais keskellä Isorovijärveä. Onko Tepolla kala? Okei, pääsirit. Ei tarvinnut haavivenettä paikalla. Yes. Ihan tosta rannasta otti kannan vajota semmoiseen 6 sekuntia. Yes. Mä en taas kerännyt kamerahommilta vielä itse heittämään ja Tepolla jo aika komea harri. Näytäs. Paljon mittaa. 48 senttiä. Opa vaan huusi, että älä ota isoa. Lähin vähän etupeltoa ja sanoin, että mä otan 50. No, pyöri sitten. Oli vähän Nyt oli ehkä nöyrin spiikki. Sä oot mulle tässä maailmassa, kun keräilee tänne. tämmönen. Komea on kyllä. Ei vaan vähän nysä. Joo, se on tämmönen nysäputti. Sillä se niin vähän laittaa vastaankin. Ei oo voimaa. Nyt on löytynyt ilmeisesti ihan hyvä kalamesta. Tepolla oli tossa ennen kuin kerkesin paikalle, niin 48 senttinen harri ja sillä oli toinen melkein samanmoinen kuulemma. Tuossa seuraili uistinta. Tässä pintoakin ihan hyvin. Samuel otti perhon. Voisi hiljalleen avata omankin kalasaldon. Samuelilla reissun ensimmäinen perhokala kiinni. Näitkö jo mikä kala? Harri. Tuleeko haavimies? Ei se tässä nyt on elämäni Harri. Se on taime muuten. Se on taime. Sillä on taimenen selkävää, mutta se on Harri. Ei oo kummonen. Ai. Pienten vesien iskuryhmä kaventaa tilannetta. Olipa kovaa taistelu. Harri se on. Pojat lähti räftitiimiin ja me ollaan Opan kanssa rantatiimissä tänään. Tuossa pinta muuten. Yes. Mikä se on illan suunnitelma? No tässä me Tepon kanssa haravoidaan tätä rantaa aina muutama heitto paikassa tai samassa jalansijasta ja sitten liikutaan vähän eteenpäin ja yritetään päihittää noin raftiporukat. Tässä on aika hyvä ranta, tässä on niinku muutama metri tällaista vasasta ja sitten syvenee selkeästi tuollaista tummaa, niin tuosta tumman ja matalan rajasta on tullut noita tärppejä. Joo, se on kyllä mielenkiintoinen kalastettava. Mahtavan tyyni tämä vedenpinta, näkyy tuikkaa ja tuntuu olevan syönnillä nyt. Joo, nyt on kyllä löytynyt semmonen paikka, missä voi oikeastaan ihan mitä vaakalaa varmasti tulla. Ihan upea paikka kyllä.
Teppo näki tässä ihan rannassa ison taimen. Nyt yritetään. Oho! Siinä oli ihan vieressä. Miten menee? Kiitos ihan hyvin. Onko ollut tilanteita? Mähän sai semmosen 15-senttisen taimenen tuohon 3 metrin päähän. Aha, päästikö takas? Ja se vähän niinku pääsi takas. Oi, mikä koppi. Tiedätkö Teppo, mitä me nyt teen? Me vedän hässäni hihasta ja pistän nirhan. Ei oo vissiin kukaan vielä kokeillut. En oo koskaan itekään kokeillut, mutta en edes rehellisesti sanottuna ole ihan varma, miten tätä pitää uittaa, mutta eiköhän se kohta selviä. Tässä on kyllä hyvän näköinen paikka. Tulee tuolta rinteestä tommonen pikkunen koski. Näitten tämmöiset alapuoliset paikat kannattaa heittää kyllä tarkasti. Näissä usein on kalaa. Kävi tälli nirhassa. Iski tossa, mutta iski vähän ohi. Ei kun se, mä en nähnyt, kun se ei osunut tähän, se iski vähän niinku takaa ohi. Katsotaan tuleeko uudestaan, se voi hyvin tulla nyt tällä heitolla, katsoppa Teppo. Tossa kohtaa kävi äsken. Se ei tuntunut osuvan koukkuun, niin saattaa vielä uudestaan iskeä. Nyt on! Nyt on! Oi! Ja sillä opallakin viime joku sintti kiinni. Katsotaanpa mikä sieltä tulee. Kai justiin nostaa haavi. Kokeilin vähän jotain eriä, ettei aina lotolla. Toimiihan nämä muutkin. Ai että on kaunis. Otappa lähikuva. Taitaa olla isoin tähän asti. Tää lähtee. Tämmönen. Kaunis. On nää kyllä upeita ja vahvoja. Vähän niinkö voisi ehkä laittaa tuota öljyn päälle. Juu, laita vaan reilusti. Näin tulee kalasta kana. Katsotaanpas tosta. Kana ananas salaatti. Laitetaan niitä mustikavarpoja. Joo, mitä meillä tänään valmistui? Se on karriharri tuossa. Jo perinteeksi muodostunut karriharri. Se on kyllä hyvä. Paistuu nopeasti ja saa mausteet ihan hyvin. Hei, opa. Täällä olisi safkanderosta. Ihana.
Päätä se ruskearoinen sinne yli. Tulee yli. Ja sitten siinä vielä se mikä on siellä, niin Mitä? Ja se tuolla on raaka päästä sitä ja tuolla on palannut, niin se tulee yli. En olisi ite tajunnut tuota, mutta kun mulla palaa käy. Täältähän on. anna mulle mitä. Otapa se. Sitä miettii päivän kalakuningas. No Juha, mitä sä sanoit? Ei kun... Teppo nöyryys ei pue sua. Mitäs me mieti? Olipa vain mahtava päivä. Hieno aloittaa viime hetken raudulla. Leirissä tulla uuteen leiriin. Ja saada sopivasti vähän paistikaloa. Ja kruunata iltalätyllä, niin mahtava homma. Huomenna vetää rautua niitä naparussa. Mm. Se on jämpti.